kahvia ei tule kommentti. No niin, aloittaa lehtitilaisuus pelistä Lekavolle, että loppu tulos 3-1 Lekalle. Lähtökohdat matsi oli siltä osin veikeet, että ennakkoasetelmiltaan niin että marssitti kakkos YP:t kentälle. Hakala ja Pennanen oli pois rosterista, mutta nyt kun jälkikäteen katsoo niin sanotusti korvaavien tehoja ja pisteitä, niin aika huikea esitys nuorilta pelaajilta. Sanois Olli kommentit pelistä. Joo, jos sen verran maltatte kuunnella, niin kerron. Oli hyvä matsi kaikin puolin. Leka pelasi tosi hyvin oikeastaan neljännen erään puoliväliin asti, niin sitten passarilla vähän puuroutui homma, mutta sitten Lankinen tuli ja tavallaan pelasti sen erään heille siihen kuitenkin sitten omalla syötöllä ja sitten muutti vähän hyökkäyspaikkoja ja se siinä ehkä oli pelin ratkaisu. 6 pistettä vähemmän kuin Leka ja pelattiin hyvin kaikki me plussalla, vastustajilla myös kaikki ajat taitaa olla plussalla, niin silloin yleensä pelattu hyvä peli. Vähän liikaa on hyökkäysvirheitä näköjään, siitä pitäisi olla mukaan pettynyt, mutta meidän hyökkäysprosentit on kauan parasta. Meidän on saidaut hyökkääminen 70 hyvästä vastaanotosta, niin ei ole kertaakaan ollut vielä tällä kaudella. Ei mitään, nämä on kovia pelejä ja kotiin vierasottelun merkitys on aina iso. Ei ihan riittänyt Lekaa vastaan. Onnea Leka. Kiitos. Sitten Tapio. Tänään löytyy yllättävää, mutta kova vaihto tuossa lopussa. Lankinen tuli tosiaan nostamaan sitä pelintasoa selkeästi tuossa lopussa, mutta siihen asti Kasanpaalis pelasi hyvää peliä. Ja Leka pelasi ehyttä peliä siinä läpeensä. Ja oikeastaan toisen erän lopussa tuli pikku notkaus, että pääsi, mutta kerro omat kommentit pelin kulusta. No niin kuin sanoit, niin täytyy olla tyytyväinen sillä tavalla, että tuolta löytyy tuolta penkiltä sellaisia kavereita, että kun tulee tiukka paikka, että oma pelitahto vähän tökkiä, niin tullaan tuolta penkiltä ja autetaan joukkuetta, että se ei mene vaan siihen, että yritetään saada kaverin peliä rikki sillä vaihtoruletilla, vaan oikeasti Lankinen tuli kyllä tosi hyvin homman mukaan ja sinne niin kuin sanoit, niin ei se oikeastaan niin kuin Stavroksin pelistä jäänyt kuin siinä lopussa vasta, että se alkoi pikkasen niin kuin Olli sanoi, että se vähän puuroutui se peli tiettyyn paikkaan, mutta kaiken kaikkiaan oikeastaan tyytyväinen vastaanottopelihän meillä oli äärettömän hyvä tänä päivänä, että Karisen Eeliksen osuus tuossa niin ihan huikea, vähäksemättä yhtään niin kuin Teemun ja Janin osuutta, mutta olihan tämä taas yksi tämmöinen painepeli meille ja taas kerran, mutta hyvä, että voitettiin. Kyllä nimenomaan. Tänään löytyi tiukossa paikassa aika lailla rintamalla ratkaisijoita koko joukkueesta ja niin kuin sanoitin, Jani ja Eeliksen rooli oli tänään kanssa todella iso vastaanottopuolella, mutta myös hyökkäyspäässä pojat päätti todella kovilla tehoilla sieltäkin sitä ja vähillä virheillä. No sitten, miten keskitorjan näkövinkkelistä ja mihinkä asioihin tänään ratkesi Lekalle voitto? No ei siinä oikeastaan muuta kuin ne vipistin on eri loput sitten itselleen, että siinä ei saatu kuriin niiden laitureita ja paljon lentikäsistä palloa sitten, että löivät tosi ylös ja sitten kimpos siitä, että ei saatu niitä huolella peliä. Ensimmäinen kosketus ei ollut välttämättä hyvää ja ei saatu sitten siitä vastattua siihen kovalla hyökkäyksellä, niin siinä se on. Ei siinä, syötettiinkin välillä ihan ok hyvin, mutta Lekalakisti vastaanotto kotona tosi hienosti. Että tasainen peli kuitenkin, että väännettiin. Miltä se tälleen pelaajan näkövinkkelistä tuntui? Kaksi kumminkin teidän avainpelaajan roolipelaajaa, niin loukkaantumisen takia ilmeisesti sivussa. Ja sitten kaksi nuorta kaveria tuli sitten se YP-tontille kantaa isoa vastuuta, niin kerro vähän pelaajan mietteitä, että miten tuollaisessa tilanteessa kokeneet pelaajat lähtee sitten ottaa uusia kavereita sisään.
No ei se. Ronkaisen Anttihan on jo konkari tänä kautena, että se on pelannut paljon ja hoitanut tuota Pennasen alkukauden loukin aikaa, niin sitä sen roolia. Ja Hännisen Jiri on ollut kanssa viime kaudella jo tuli mukaan ja taitavia nuoria kavereita, että se ei sen tarvii kuva naureskella ja vähän rentouttaa kuitenkin ja ravistella, jos tulee vähän semmoista pientä jännäkakkaa. Ei se ole, ne on hyviä pelipoikia, ei tarvii semmoista tehdä. Aikanaan joskus sanottiin, kun uusi pelaaja tuli kentälle, niin vanhemmat tsemppasivat, että kunhan et sössi. Että. Meinasin sanoa Tapillekin. Samuli, elintärkeä voitto. Elintärkeä voitto ja tänäänkin ratkaisuhetkillä, niin todella kovia ratkaisuja myös hakkuripuolelta. Kerro vähän omat mietteet näinkin tärkeästä pelistä. No ensinnäkin uudenlainen kuusikko kaverilla vastassa ja nuoret pelaajat ei tullut kyllä niin kuin varomaan tota pelaamista, tuli aika hyvällä hyökillä sieltä. Löi käsistä palloa ja rohkeita ratkaisuja. Meillä siinä loppuerissä aina otettiin se napsu syötellä, saatiin kaverin vastaanotto rikki ja pari hyvää isoa palloa löytiin jalas. Jos kaverilla on noin hyvä hyökkäysprosentti, niin yleensä voittaa, mutta tällä kertaa näin päin. Tärkeä peli. No sitten ihan lyhyt peilaus tuleviin. Tiedän, että valmentajat eivät heti pelin jälkeen halua hirveästi kommentoida, mutta miten oli, teillä on ilmeisesti yksi peli jäljellä. Minkälaisen mietteen sen viimeisen pelin kautta sitten playoff-asetelmiin? Niin. Voisin sanoa, että ei tuijoteta sarjataulukkoa ja meillä on ihan sama kuka tulee vastaan, mutta tämä on paskapuhetta. Totta kai tuijotetaan ja totta kai niillä on merkitystä. Mutta kuitenkin tehdään hyvää duuniviikko vielä, pelataan lakkapäätä vastaan vieressä. Ja mulla on omaa käsitystä, miten tulee menemään valinnat ja mä loppupätkä tästä, mutta en mene niitä kuitenkaan tähän aukaseen hirveästi. Ja sama juttu Lekalla. Nyt seuraavaksi on Riento vieraissa ja sitten viimeinen kotipeli viikon päästä lauantaina Sampo vastassa. Edelleenkin jokainen peli on erittäin tärkeä, mutta joka pelin jälkeen on kysynyt saman kysymyksen. Mutta sanon vielä kerran, Tapio, millä mietteillä, miten lähdetään valmistautumaan elintärkeeseen taas Riento-peliin? Elintärkeä ja elintärkeä, niinhän ne on, niin kuin sanotaan, niin kuin sinä olet aina kysynytkin, niin ne sanotaan, ne on kaikki ollut meille elintärkeitä pelejä. Emme oikeastaan niin kuin tähän valmistautumiseen sen kummemmin pystytä niin kuin enää sen kummemmin vaikuttamaan muuta kuin ihan normaalilla harjoittelemisella. Ja me pitää nyt sanoa vielä tuohon äskettäin, kun jotenkin yritetään viedä tätä meidän voitolta tässä niin kuin pohjaa pois, että kun siellä on nuoria pelaajia ja me voitettiin, mutta ei tässä sarjassa varmaan yhtään semmoista huonoa kaveria ole pelaamassa, että tämä on kuitenkin mestaruusliigaa. Mutta en mä tiedä, me lähdetään ottamaan samanlainen ote kuin viimeksi otettiin tuolla Joensuussa ja meillä on sieltä hyvät muistot edellisestä pelistä ja me niin kuin katsotaan nyt miten tämä kuusikko elää tässä taas seuraavan pelin, mutta ihan normaalin tapa. Kiitos. Onko Arvon lehdistöllä kysymyksiä? Eipä ole. Minulla on hyvin tarkka kuulemisen ympärillä. Silloin Lekavolle kiittää ja kuittaa ja toivottaa etälle hyvää kotimatkaa.